Mites se menee se sanonta? Tarkoitus pyhittää keinon, eikö niin? Eikö se ole sanonta? Mulla on vielä yksi joku ajatus. Onko se rekki päällä? Joo, koko ajan. Joo. Se mitä mä halusin tulla tekemään tähän oli vaan käymään hyvää keskustelua, jossa tavallaan meidän kahden ajatukset heitetään tuohon ilmaan ja katsotaan mitä tapahtuu. Yritän tehdä sen ilman filtteriä ja tavallaan ilman, että mun pitäisi jotenkin selitellä niin kuin kierrellen ja kaarellen asioita, koska musta tuntuu, että nykyään joutuu tekemään tosi paljon sitä, kun keskustelee. Musta tuntuu, että se niin kuin erkaannuttaa meitä. Kaikkea. Pitäisi pystyä puhumaan vapaammin asioista, mitä tänä päivänä pystyy. 100%. Sen takana mä seison, koska sitä kautta mä uskon, että päästään lähemmäksi totuutta. Kaikessa. Ibe-hahmon matka, johon on sisältynyt niin paljon asioita, niin siis se on niinku se kokonaisuudessaan se juttu ja siihen sisältyy tosi paljon mielenkiintoisia yksittäisiä seikkailuita. Ja haluaisin kertoa niin monesta asiasta, mä en tiedä mistä. Ja niinku jotenkin tuntuu, että niin monet jutut on tosi vaikeat selittää ilman sitä koko kontekstia. Niin sen takia mä myös yritän miettiä, mitä mä sanon niin kuin tällaisissakin tilanteissa. Vaikka samaan aikaan mä haluaisin sanoa ihan kaikesta. Koska musta tuntuu, että se ehkä mitä mä etin on niin kuin totuus. Ja silleen musta tuntuu, että sitäkään ei voi saavuttaa, jos ei tavallaan ole itse niin kuin valmis siihen. Mun mielestä on semmoinen hyvä sana kuin eksistentialismi, joka vaan basically tarkoittaa mun muistaakseni ja mun tietääkseni sitä, että meidän elämän tarkoitus on meidän omissa käsissä ja meidän teot tavallaan niin kuin luo sen tarkoituksen sille. Sanotaan, että ei se ole kuitenkaan sit niin yksinkertainen asia, koska sen jälkeen mä koitan aina kuitenkin etsiä sit vielä jotain syvempää. Ja niin, se on vielä kesken. Tai silleen mäkin vaikka oon rukoillut aika paljon. Ja tavallaan yrittänyt puhua Jumalalle ja myös kuunnella sitä. Ja oon yrittänyt niinku sitä toistakin puolta kuunnella ja puhua. Mut sit en mä tiedä, että onks ne vaan mun omia ajatuksia. Mut jotain ne on. Niiden tutkiminen niinku itsessään on mulle tosi merkityksellistä. Kai sitä vois kuvailla sillä lailla, että kun vaikka apteekkari menee apteekkiin töihin ja se laittaa sen valkoisen takin päälle, niin sit se on aina se apteekkari. Ja sit kun se tulee kotiin, niin jo totta kai se on ammatiltaan edelleen apteekkari, mut sitten sen ei tarvii niinku sillä hetkellä välttämättä miettiä, että niitä kaikkia asioita, mitä siellä apteekissa tapahtuu. Niin musta tuntuu, että mun on tosi vaikea välillä ottaa se valkoinen takki pois päältä tai laittaa se päälle ja mä en ole ihan varma milloin se on päällä ja milloin se ei ole päällä. Sitten mä oon niinku miettinyt, että pitäisikö mä vaan pitää se päällä koko ajan. Sitten taas jos mietitään sitä viime vuotta, niin silloin mä ehkä pystyin ottaa se pois pitkäksi aikaa, niinku vähän pidemmäksi aikaa. Mä mietin niinku usein vaikka jotain poliitikkoja tai
yritysjohtajia tai jotain miljardöörejä tai muita taiteilijoita, niin maailma on niinku täynnä ihmisiä, joilla on se takki päällä 247. Tai siltä se ainakin vaikuttaa. Tai mitä ne ihmiset on sisimmässään, niin se on niinku suuri kysymys. Ja ehkä silleen itseni kautta yritän myös tutkia sitä asiaa. Se tuntuu välillä aika vaaralliselta. Ihminen näyttelee elokuvassa jotain roolia. Niin kuin vaikka Heath Ledger näytteli Jokeria. Niin kyllähän siitä puhutaan paljon, että oliko se Jokerin rooli se, mikä sai sen ihmisen semmoiseen tilaan, joka johti sen ihmisen kuolemaan. Sitten on niinku se kysymys, että onko tässä yhteiskunnassa enää ihmisiä, jotka ei esitä jotain roolia? Onko niitä ollenkaan? On ihmisiä, joilla on hyvä sydän ja ne yrittää olla aitoja. Ja se on se suuri haaste. Ja sitten ehkä on joku tai joitain ihmisiä, jotka on aitoja. Mutta sitten tavallaan mä uskon, että ehkä rakkaus on sit sitä, että sä pystyt jotenkin näkemään sen ihmisen oikeasti. Vaikka se ihminen joutuisi pitämään sitä takkia päällä tässä yhteiskunnassa, niin se, että on niinku mahdollisuus nähdä edes välillä silloin tällöin niinku oikeasti sinne sydämeen ja tuntea se niinku yhteys, niin mä uskon, että se on niinku rakkautta. Ja se on ehkä se pointti. On niin paljon niinku ihmisiä, joita yleisesti tai jossain tietyissä kulttuureissa, porukoissa niin katsotaan pahalla. Ja ne on musta silti niin ihan uskomattoman mielenkiintoisia ihmisiä. Ja niin just niissäkin ihmisissä mua kiinnostaa se totuus, että mikä se on. Siis se on tavallaan fakta, että tässä maailmassa tapahtuu tosi paljon pahoja asioita. Sitten tavallaan niin kuin voi aina miettiä sitä, tai se mitä mä mietin on se, että miksi ne tapahtuu. Että onko siellä niin kuin sellaisia asioita, missä... Miten se menee se sanonta? Keino pyhittää. Tarkoitus pyhittää keinon, eikö niin? Eikö se ole sanonta? Eli niin kuin ihmiset on valmiin tekemään jotain pahaa jonkun hyvän takia. Ja sitten se on niinku tavallaan aika älytön juttu. Jos mä niinku mietin niinku, että mistä se johtuu, niin musta tuntuu, että se johtuu aika pitkälti niistä maskeista. Tai siis takeistahan me puhuttiin alun perin. Koska silloin kun me nähdään muut ihmiset vaan jonain sellaisina NPC-hahmoina, niin silloin me ei myöskään voida kohdella niitä ihmisinä, koska me ei nähdä niitä ihmisinä. Ja musta tuntuu, että nykyään jotenkin maailmaa ohjelmoidaan sillä tavalla, että meidän niin kuin toistemme inhimillisyys meidän silmissä se niin kuin silleen laskee. Joo ei, siis mä mietin vaan sitä tavallaan, että nämä on niin kuin
sellaisia asioita, joiden sanominen tuntuu myös nimenomaan vaaralliselta ja vaikealta, koska mä yritän olla myös poliittinen tällaisissa tilanteissa. Ja ehkä tää on sitä mun maskia myös, mutta nyt mä just ehkä päästin sen läpi. Sitä mä haluan myös tehdä. Joo. Mulla on vielä joku ajatus. Onko se rekki päällä? Joo, koko ajan. Joo. Joo, Venä, mun pitää saada siitä kiinni vielä. Mä haluan sanoa vielä sen, että mä en ikinä aio sainaa ketään artistia itse. Koska sillä mä pidän kiinni siitä, että mun mielestä se artistin isoin voima on silloin, kun se on mahdollisimman itsenäinen. Mä oon tosi iloinen siitä, että on artisteja, jotka tajuu sen, että kuinka tärkeä ja arvokas voima se on olla itsenäinen artisti. Ja niitä on enemmän ja enemmän. Ja tavallaan se ei ikin sulje pois sitä, että sä et voisi tehdä yhteistyötä muiden ihmisten tai yritysten kanssa. Mutta tavallaan se, ja se, niin että musta tuntuu, että jengi alkaa hiffaa sen, että se voima on siinä artistissa ja sitä pitää niin kuin tukea. Että se artisti ei ole mikään sellainen tuote, mikä sä otat ja imet kuiviksi. Niin se, ja mä toivon, että se pysyy, niin kuin se suunta tavallaan pysyy siinä, että porukka hiffaa, kuinka niin kuin arvokasta se on. Molemmilla puolilla, sekä siellä, jotka on niin kuin duunissa siellä industrissa ja myös niin kuin artistit itse. Ja silleen luottaa siihen omaan visioon. Koska silleen tapahtuu hulluja juttuja. Ei niin kuin silleen, että otetaan jotain ihmisiä ja rakennetaan niille joku portaikko ja sit kun ei jakseta enää, niin se ei osaakaan rakentaa sitä enää itse. Lapsella on semmoinen piirre, että se haluaa ymmärtää asioita, eikä olla aina oikeassa. Koska lapsi tietää tavallaan sen, että se ei tiedä kaikkea. Lapsi katsoo aikuista ja on silleen, että toi tietää kaiken. Niin ehkä niinku se on semmoinen juttu, mikä on pysynyt mun elämässä aina, niinku se halu ymmärtää vaan vielä enemmän. Ja jos joku ihminen on mun mielestä niinku paha tai outo tai joku asia on jotenkin tosi monimutkainen, niin mä en niinku välttämättä sillä lailla ehkä pelkää tai vihaa sitä suoraan, vaan mä vaan haluan ymmärtää, että miksi se asia on sellainen kuin se on. Ja mä oon niinku mä puhuin siitä, että se on vaarallista, koska mun pitää jatkuvasti miettiä, että mitkä on niitä mun omia arvoja. Koska mä en halua, että sit jos mä tutkin jotain, joka on pahaa, niin mä en halua, että mä muutun sellaiseksi. Ehkä siinä kaikki about.